Asia on jatkuvasti mielessäni. On kestänyt pitkään ymmärtää, mistä on kyse. Aloin tuntea, että jotakin oli vialla, mutta en saanut kiinni siitä, mistä oli kyse. Olin peloissani ja tunsin häpeää. Pidin asian salaisuutena. Pidin kaiken salassa niin pitkään kuin pystyin, mutta lopulta se kävi liian raskaaksi. Nyt ymmärrän, että voin saada apua ja tukea asian käsittelemiseen. Joskus ajattelen, mitä olisin toivonut nuorelle itselleni. Toivon, ettei tätä olisi koskaan tapahtunut minulle.